Oho, hengästä. Noin me vielä sisälle. Siellä on vileä pihviä ja kanan juttuja ja mökkä. Mitä se siinä näkyy? Mä duuni. Tuukas tuli niin, että me ei heti on saapunut toisen roskispussin. Toi lämmäri on ollut tossa. Viimeisiä kokemuksesta. Ne menee sellaiseksi rakeiksi. Vittu porukkana laatikko. Se voisi kyllä viedä sisään. Se on aika hyvä, että tästä sisään meni. Lanttulaatikot menee mennä roskiksi. Vittu joo, mä otin tämän. Eikö tää helvetin hyvää oo? Mä laitan se sisään menee yliviin. No niin, karahka. Pois, pois. Niin pois, niin pois. Tuo helmästä jogurttia sinne sisälle. Meillä miksi? Nyt on häntä törkyäkin. Meillä on aadusteleminen juurtia. Oho, sisään menevii viili pois. Kalinkka. Jogurtit ei mene miksikään. Eikä nää tällaiset makupalat. Ne on sisälle meneviä. Sitten hiiliä pois. Jogurtit oltiin. Hedelmän jogurtit oltiin. Tää olis. Karjalan piirakat. Voin mä vittu jo ottaakin. Voin mä sisälle viedä. Kyllähän niitä syö. Sitten täällä on oikee pitkä nakki pekoni. Pekonin nakki. Tänne sisälle. Mutta ei jaksa sitten enää tätä laatikkoa. Kyllä nyt jotain menee, mutta nyt ulos menevät ensin. Pillimehua. Tuo viili. Nämä aivuustrukaa tarvii. Pillimehut menee sisälle. Se on hyvä vodkan kanssa. Lopetan tämän kuvauksen tähän. Moi!